Tervehdys Indres TV-katsojat. Remedyssä on tapahtunut paljon asioita tässä viime kuukausien aikana ja käydään, käydään kaikki ajankohtaisia teemoja läpi tällä videolla. Toimitusjohtaja Tero Virtalan kanssa yhtiön tilinpäätöksen tiedolta. Morjesta Tero. Terve Mukava olla taas täällä. On kyllä. Totta, jos alkuun vähän viime vuotta kerrottaas tiedetään, jos lukuja katsotaan, niin... Vielä reilusti pakkasella selkeä investointivuosi, mutta jos kokonaisuutena summeeraa, niin miten tyytyväinen olet siihen, miten teidän strategia- ja peliprojektit edisty viime vuoden aikana? Joo, tota, kyllä mä sanoisin, että niinku peliprojektien edistyminen, tietysti LNV2, miten teknologia meni eteenpäin, miten firman ollaan kehitytty, niin ehdottomasti näihin asioihin on tyytyväinen. Sitten niin kuin sä sanoit, niin luvut sen sijaan oli tosi huonot. Toki iso osa niistä oli investointeja omiin pelihankkeisiin, mutta silti lukujen osalta oli kyllä tosi poikkeuksellinen vuosi. Jos sitten puhutaan vähän tarkemmin peliprojekteista, niin LNV2 saaminen tällä laatutasolla valmiiksi, se oli tosi kova saavutus. LNV2 toki vaati, että me pidettiin ihmisiä pidempää siinä projektissa ja hei ei vapautunut ihan alkuperäisten suunnitelmien mukaisesti muihin hankkeisiin. Se aiheutti sen, että viime vuoden aikana nämä meidän muut peliprojektit ei ihan päässyt etenemään niissä alkuperäisissä suunnitelmissa, jotka meillä oli. Tosin onnistuttiin sitten muissa projekteissa tekemään muutoksia ja sitä vasten oli kyllä hyvää etenemistä. Ja sitten toisaalta kun nämä projektit oli todellakin valmisteltumassa pidempään, niin sitten kun niitä ihmisiä alkoi vapautua, niin todellakin ihmiset otettiin avosylipastaa ja heti tosi tuottavaa työhön. Ja nyt kun katsoo erityisesti Max Paini, niin Condori, Control 2, niin viime vuoden loppu ja tämä vuosi on kyllä ollut poikkeuksellisen vahvaa etenemistä näissä projekteissa. Ja paljon me sitten samaan aikaan myös saatu oppia Alan Wake että miten tällainen vastaava tilanne, kun meillä on projekti sitten kunnianhimon taso on kova ja ollaan viime vuotta tuotannossa, että miten vältetään ja kysytään nyt otettu koko viime vuosi käyttöönkin, että meillä on koko ajan isompi ja paljon vaativampi fokus just pelien esituotannoissa. Ja tota, se on huomattu, että jos puutteellisesti on tehty se esituotanto, niin se sitten, se sitten tota paljastuu vasta tuotannon aikana, ja silloin isompia muutoksia on vaikea tehdä, mutta tämä on nyt ollut sellainen iso kes, keskeinen sisäinen kehitys, mikä on saatu jo aika pitkälle vietyä. Toki viime vuosi oli kaiken muun päälle vielä Vanguardin vuosien jälkeen lopettaminen. Monissa mielessä se myös antoi meille lisää fokusta. Ja paljon hyviä, mä sanoisin, niin kuin monia sisäisiä kehityksiä sitten päälle tapahtunut. on Alan Alaway 2 julkaistiin silloin viime, viime syksynä ja nyt tuossa vähän ennen tilinpäätöstä kerroitte, että peli oli helmikuun alkuun mennessä myynyt yli 1,3 miljoonaa kappaletta, niin mitkä teidän fiilikset on nyt pelin alku, tämän alkuvaiheen myynnin suhteen? Joo, no ne, ne myynnithän on ollut itse asiassa tosi hyvin linjassa meidän alkuperäisten ennusteiden kanssa. Keskihinta nyt, niin kuin positiivisessa mielessä on ollut aika selkeästikin korkeampi kuin mitä odotettiin. Mutta sitten samaan aikaan, kun se peli vastaanotto sit oli niin huikea, se metakritikarvio melkein 90 ja se ylistys, mitä se peli sanoi, niin sa sai alus, niin kyllä mulla itsellekin nousi sellainen ajatus esille, että itse, et saisikohan ne alkuvaiheen myynnit nyt vielä isomman nosteen. Me kuitenkin siinä katsottiin, että pidettiin ne meidän alkuperäiset ennusteet ja hyvä niin, että tehtiin. Ja nyt iku, tässä on katsottu, että nyt onneksi ne myynnit on jatkunut hyvin ja uskotaan, että pelillä on tosi merkittävä pitkäaikavälin potentiaali ja sitä tuetaan Epikin kanssa. Mutta ehkä siis sitten oli kuitenkin, että kun saatiin niin kova vastaanotto, niin on paljon kysytty, että miksi ei myynyt alussa vielä enemmän. Ei niin varmaan se yksi osa on se, että Alan Wake 2 ei sitten kuitenkaan ollut tietyn tavalla perinteinen jatkoosa. Se peli tuli 13 vuotta al alkuperäisen jälkeen, että se oli monessa mielessä enemmänkin tällainen brändin tai franchise uudelleen herätys. Että meillä ei 13 vuoden jälkeen ollut mitään massiivista fan fanikuntaa odottamassa sitä, että näkee mikä pelin laatutaso on ja sen jälkeen heti ryntäisi pelin kimppuun. Mutta kyllä se myös tavallaan kuvaa sitä, että kuinka tällä alalla on kilpailu kiristynyt. Et, et, tässä voi meidän faktaa tietysti muut pelifirmat vielä on, mutta voi hyvin olla, että me ollaan yksi suht harvoista onnistujista – tuolta vuoden lopulta. Että siellä on todennäköisesti käynyt niin, että moni hyväkin peli on myynyt selkeästi odotuksiensa alle. Ja niin kuin mä sanoin, niin ei mun sikäli ihan suoraa faktaa siihen ole, mutta yleensä tällä alalla se on kovaa kilpailua siitä kuluttajien huomiosta. Ja kaikki positiiviset uutiset käytetään hyväkseen, jotta saadaan sit sitä näkyvyyttä. Ja yleensä, jos pelit lähtee myymään tosi hyvin, niin se kyllä tiedotetaan hyvin alkuvaiheessa, että saadaan se ylimääräinen huomio. Ja nyt on niinku poikkeuksellisen vähän ollut tätä uutisointia, ja se todennäköisesti kääntää ja kyllä kertoo ihan siitä, että siellä on yllättävän moni hyvistäkin peleistä mennyt vaan sit alle niiden heidän odotusten, ja varmaan siinä nyt on tämä yleinen taloustilanne, mikä on vaikuttanut, mutta kyllä me myös nähdään, että pelaajien kuluttajakäytöksessä on muutoksia. Että osa pelaajista niin käyttää osan ajastaan yhä pidempikin tosi palvelumalleisiin peleihin, mihin menee, ja sitten toisaalta alennusmyynnit on niin keskeinen osa digitaalisissa kanavissa, ja jaetaan ilmaisia pelejä, niin pelaajien pelikirjastotkin alkaa olla täynnä, niin kyllä se on nostanut sitä rimaa, että menestyäkseen uuden pelin pitää todellakin loistaa vielä aikaisempaakin enemmän, ja me nyt onneksi Alan Wakein kanssa ollaan yksi niistä peleistä, ja tätä kaikkea vasten, niin kyllä se miljoona myynnin saavutus siinä jo viime vuoden puolella, niin se on hyvä välietappi. Peli on myynyt kuitenkin myös sen hyvällä hinnalla, että alennusmyyteihin ei juurikaan vielä edes pieniinkään lähetty. Öö, yleensä sitten tammi-maaliskuu on, on, on vuoden ylivoimaisesti hiljaisin myyntiaika tällä alalla. Mutta nyt kun me katsottiin ja saatiin siihen helmikuun alussa sit myyntiluvut, niin tammikuussa LNV2 oli jatkanut myyntiä hyvin. Niin, kyllä me katsotaan, että meillä on kaikki keinot, että lnv tulee myymään hyvin pidemmän aikaa. Ja EPIKin kanssa kyllä tehdään myös järjestelmällistä työtä, että näin tulee tapahtua. Kyllä. Puhutaan sitten vielä tuosta Vanguardin uudelleenkäynnistyksestä kestrelinä ja siihen liittyen nyt alaskirjattiin kaikki aiemmat kehitysmenot, niin ehkä mit, kerrotaan se vielä, että mitkä tekijät johti tähän päätökseen ja mitä, mitä tästä tähän mennessä ei oppia käteen. Tästä kuitenkin monta, monta vuotta ollut kehittäjänä tuo Vanguard. No, olet oikeassa. Se on monta vuotta ollut. Että alun pitäen laitettiin liikkeelle Vanguard 2018. Että silloin ihan alun pitäen niin intressinä oli, että me halutaan päästä monin ja samalla oppia. Mutta on tämä ollut pitkä tie ja varmasti siinä yksi asia oli, että siinä kun lähdettiin sitten tekemään free-to-play-peliä ja, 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 ja motivoituneet kunnianhimoisia tekijöitä on, niin kyllä se kunnianhimo sit kuitenkin sitten niinku tietyllä tavalla myös kasvoi liian isoksi, että yritettiin ottaa tosi massiivinen ensiaskel monin peleihin, varsinkin kun ylipäätään monin pelit, täyspalvelumallinen peli, free-to-play oli meille uusia alueita, että Siinä kun jälkikäteen yksi oppi on ollut, että se vaan niin peilaten siihen, että mistä me tullaan ja mitkä meidän vahvuudet oli, niin ensiaskeleena se oli, se oli liian iso yritys. Samalla sitten taas kyllä siinä kävi se, että kyllähän niin varsinkin viime vuoden aikana alettiin näkemään, että se Vanguard koko ajan kehittyi paremmin ja paremmin ja siinä alkoi jo olemaan tiettyä niin potentiaalia, että, että mitä ihan selkeästi nähtiin. Mutta kyllä kun sitä aikaa oli kulunut nyt vuosikaudet, niin oli se free-to-play-markkinakin kehittynyt, että se rima sille menestykselle oli, oli noussut koko ajan vaan korkeammalle ja korkeammalle. Sitten nähtiin, että viime vuonna markkinalle tuli kuitenkin isoja uusia free-to-play-pelejä, kokeneilta tiimeiltä, ja ne ei menestynyt. Ja vaikka Vanguard nyt sitten koko ajan meni paremmin, niin, niin kyllä Tencentikassa nähtiin, että se täysmittainen free-to-play-peli vaatisi vielä niin paljon enemmän, ja riskit ja vaatimukset on vaan kasvanut. Et, et sikäli se oli mun mielestä hyvin perusteltu päätös meillä yhdessä Tencentin kanssa, että Vanguard ei sellaisenaan jatkettu. Ja on tässä nyt ehdottomasti matkan varrella paljon niin se pelin tekemisestä, tällaisen palvelumallisen pelin designista, miten backendia pitää rakentaa tämä huomioon, miten tällaista tiimiä rakennetaan, minkälaisia osaamisia, Toki ollaan saatu niin teknologiavalinnoista, kun sitä on tehty Andrew niin sieltä oppeja. Ja, ja kyllä näitä tähän asti on hyödynnettykin, että katsotaan esimerkiksi valinnat, mitä me ollaan kondoriin tehty, niin totta kai ne valinnat on tehty kondorin tarpeisiin. Mutta ehdottomasti siinä on, voisi sanoa, niin kuin maltillisempi ja hallittavampi askel otettu sitten palvelumalliseen ja monin pelaamiseen. Ja ky kyllä siinä niin upean kardiopito on ollut myös vaikuttamassa. Kyllä. Sitten tuossa helmikuussa kerroitte, että ostatte 545 Gamesiltä kaikki control oikeudet takaisin itselle nyt käytännössä koko, koko pelibrändi on täysin teidän, teidän omissa käsissä siinä kohtalo jatkossa ja nyt neuvottelette sitten mahdollisten uusien julkaisukumppaneiden kanssa ja kauppahintakin ainakin ne silmään vaikutti ihan hyvältä, että käytännössä pelkästään se raha, mitä 545 oli ehtinyt näihin tuleviin Condoria Control 2 investoida ja pieni preemio niin mitä maksoitte siitä, niin hyvä kuulollinen hinta, niin miten tota nyt tietenkin neuvottelut käynnissä, mutta alkaako vielä hahmottua se, että mikä on se paras mahdollinen polku nyt sitten näille tuleville peleille? Joo, ehkä siihen taustaan vielä mä sanon, että minkä alustitkin, niin ihan oikeassa. siis oli erittäin hyvä tiili meille. Ja siinä tietysti on, että niin tälle alalle, pelialalle on ylipäätään poikkeuksellisen vaikeat ja harvinaiset, että saadaan estabilisoitua uusi pelibrändi. Ja yleensä se on vasta ensi askel, että sitten niin pidemmän aikavälin kuluessa, kun jatkoa siihen päästään, niin aletaan niitä hyötyjä hedelmiä korjaamaan. Niin, niin nyt, nyt, totta kai se on niin kuin tavallaan tilanne on, mikä on, mutta pelimarkkinassa niin ihan niin kuin yleisesti taloudessa on mennyt vaikeammin ja vaikeammin 505 on sitten niin kuin tehnyt oman strategiansa muutoksia, että mihin he pystyy investoimaan ja millä tavoin ja sitten taas me nähdään, että meillä on merkittävä mahdollisuus ja osaaminen vaan kasvanut siinä, että luodaan isompaa franchisea ja panostetaan niin, että meillä on oikeasti mahdollisuus luoda tähän markkinaan merkittävää pitkän aikavälin kasvua ja menestystä ja Tämä ei nyt sitten mätsännyt heidän kanssa ja, ja tätä kautta sitten, että mit, mitkä meidän tarpeet oli ja ihan perustelut vaatimukset, niin, niin ne, ne ei mennyt yhteen ja mä sanoisin, että nyt kun tämä tilanne oli, niin tässä markkinatilanteessa, niin me, me, me saatiin ihan poikkeuksellinen viili aikaiseksi ja on tosi tyytyväinen siihen. Ja nyt sitten kun katsotaan tietää eteenpäin, niin kyllä me valitaan rauhassa ja perusteellisesti, mitä tehdään. Että meillä on prosessi nyt siihen käynnissä, mutta tämä on myös ihan poikkeuksellinen tilanne. Et meillä on olemassa oleva estabilisoitu peli jossa ensimmäinen osa on menestynyt ja nyt meillä on täysvapaus, valita seuraavat askeleet. Yleensä näin ei sä, sanotaan, että ei pitäisi sanoa ei ikinä, mutta sanotaan, että se on harvinaiset näin on. Että remedillä ei viimeiseen ainakaan 20 vuoteen ollut tällaista tilannetta, että me ollaan tuotu parterin kanssa pelimarkkinaan ja se on menestynyt. Ja meillä ei ole nyt siteitä, että me voidaan vapaasti valita, miten me jatketaan. Ja, ja, ja tämä on ihan niin kuin upea tilanne. Ja, me tällä hetkellä nyt tarkasti arvioidaan, periaatteessa meillä on ja Control 2 osalta kumpikin, tai oikeastaan kolmesta vaihtoehdosta kaikki ovet tällä hetkellä auki. Valitaanko siihen kumppani, jos saadaan riittävän hyvä rahoituspaketti ja riittävän hyvillä ehdoilla, että otetaan julkaisukumppani, lähdetäänkö tietynlaiseen co-publishing-malliin vai mennäänkö sitten puhtaaseen itse julkaisuun. Ja myös tätä itse alkuu vakavasti tässä arvioidaan ja se tietysti vaatisi tietynlaisia erilaisia rahoitusjärjestelyitä, mutta niihinkin on moni erilaisia malleja tällä hetkellä. Sanotaan, että ei nyt vielä mitään lukkoon lyötynä, mutta tiedetään, että erilaisia malleja on arvioin, on, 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 on mahdollisuutena. Kyllä, ja tuosta itse asiassa tavallaan se itse julkaisuhan olisi, olisi, kiinnostava vaihtoehto, kun tiedetään, että on kontrollin, voi sanoa, menestyväksi brändiksi ja todennäköisesti ne menestysmahdolliset on ihan hyvät, että tuottoriskisuhde voisi olla kunnossa, niin miten tuommoiset tiedetään, että teidän nykyinen tase ei ihan, ihan, kanta sitä, että noin isot, isot, hankkeet molemmat rahoitettaisiin alusta loppuun, niin minkälaisia rahoitusvaihtoehtoja tällä hetkellä on? Tiedetään, että rahoitusmarkkina on suhteellisen kireä. Joo, jos, jos mietittäisiin ihan sellaista perinteistä, että lähdettäisiin niin markkinoita nostaan normaaliin tapaa pääomaa, niin nyt ei missään nimessä ole hirveän hyvä aika ja se raha voi olla kallista. Meillä nyt on siitä niin kuin, ehkä onnekaskin tilanne, että tässä on niin kuin, monia erilaisia vaihtoehtoja. Että siellä on tietysti niin kuin, niin, niin kuin finanssisijoittajia, ketkä voi olla kiinnostuneita. Siellä on erityyppisiä pelialaan sijoittavia tahoja. Meillä on strategisia sijoittajia, jotka on vuosikaudet ollut kiinnostuneita meistä, jotka ei missään nimessä silloin arvioi tätä keissiä pelkästään sen perusteella, että mikä meidän markkina-arvo nyt on. Siellä on erilaisia mahdollisuuksia kombinoida näitä, jos voi olla sitten vaihtovelkakirjoilainoja ja muita, joita sitten voidaan hinnoitella jonnekin tulevaisuuteen. Öö, tässä on myös se, että projektirahoitus on yksi malli, mutta siellä on myös erilaisia tulojakomalleja, joissa kumppanit voi olla vähän eri tavoin mukana. Meillä on nyt tullut nämä subscription-palvelut, joissa sitten voi tehdä jo etukäteen tietynlaisia p 2 p diilejä jotka tuo rahaa. Toki sitten velvoittaa siihen, että peli julkaistaan tietyillä alustoilla tai tietyissä palveluissa, mutta niin kuin puhutaan, niin näitä vaihtoehtoja on. Ja me ehdottomasti kartotetaan näitä vaihtoehtoisiin siinä samassa yhteydessä, kun kartotetaan näitä erilaisia perinteisempiä julkaisia kumppanuuksia, minkälaisia mahdollisuuksia ne avaa. Ja sitten kun meillä on se koko kuva selvillä, niin sitten perusteltui päätöksiä, jotka parhaiten tukee, toisaalta meitä firmana siis seuraavissa askeleissa, mutta toisaalta näitä franchiseja sitten kasvamaan ja tuo vaan myös meille se merkittävä arvo, joka tässä voidaan luoda. No. Joo, tuosta niin kuin luettelit, niin muuttujia niin on paljon nyt tuossa noiden kontrol-pelien osalta, niin ne tosittain tietenkin vaikuttaa sitten kuluvan vuoden näkymiin. Tuossa nyt ohjeistitte, että liikevaihto kasvaa ja liiketulos paranee, mutta se nyt ei ole mikään yllätys, yllätys vielä tuolta viime vuoden heikkojen lukujen jälkeen, niin mit, mitä voit vähän yhteenvetä tästä kuluvasta vuodesta? Sä, sä, sä oot ihan oikeassa, että niin tuo 2-3 oli niin kuin tietysti lukujen valossa poikkeuksellisen huono, ja sikäli niin kuin sanoit, että pitää paikkansa toi ohjeistus, että liikevaihto kasvaa ja liikevoitto paranee, mutta mut siinä on tällä hetkellä nytten just liittyen vuoteen 2024, niin liittyy vahvasti, just se, että valitaanko me Kondorin ja Control 2 tai toisen kanssa itse julkaisutie, joka tarkoittaa sit sitä, että siitä pelistä ei tule meille kehitysmaksuja, jolloin tietysti sit liikevaihto on vaikutus. Tai sitten jos otetaan siihen kumppaniin ja siellä voi olla hyvinkin merkittäviä rahoituspanotuksia, mikä silloin saataisiin, niin sillä sit taas iso positiivinen vaikutus. Ja, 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 ja nyt näinkin kaksi äärimuotoon näissä malleissa, niin siinä on niin kuin ymmärrettävästi iso vaikutus tähän vuoteen. Ja, ja sen takia nyt toi, että me rauhassa arvioidaan nämä vaihtoehdot, ja sitten kun tehdään siitä kontrolliin liittyvästä liiketoimintamallista ja mahdollisista partnereista sopimuksista, päätöksiä ja sopimuksiin, niin sitten ehdottomasti tarkennetaan niitä vuoden 2024 näkymiin. Mutta noin yleisesti mä katson tätä vuotta, niin kyllä me tehdään se nyt, että LNV2 se peli saa meiltä hyvän tuen ja se jatkaa myyntiään. Meillä on nyt se tilanne, että kontrolli osalta valitaan sitä ja siihen palataan. Samaan aikaan meillä on Max Payne, Condor, Control 2 projekteina, ne etenee hyvin. Ja, ja kyllä me niin nähdään, että meillä on Max Paynessä tosi isot mahdollisuudet, kun mennään eteenpäin. Se on merkittävä hanke sekä meille että Rockstarille. Ja se nyt varmaan kaikille selvää, että kun katsotaan Rockstarin tyyppistä firmaa, niin, niin siellä ei niin kuin tavoite, tavoitetaso ja kunnianhimo ihan matalalla ole. Ja, ja me ollaan tosi tyytyväisiä, että heidän kanssa tätä saadaan tehdä, ja siinä on meille iso potentiaali. Mutta on meillä samalla myös, että meillä on nyt kaksi establisoitua pelibrändiä käsissämme. Ja, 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 ja ne on niin puhuun establisoitu, että ne on vasta saatu tietyn tavalla markkinoon. Ja tässä pelimarkkinassa se, että sä pystyt pääsemään sille ja, säännöllisempien, ja, polulle, niin se on tyypillisesti se pitkän aikavälin merkittävä kasvupolku. Nyt meillä ei ole pelkästään tie siihen auki, vaan nämä meidän franchiseit, kun me ollaan pystynyt rakentamaan, niin ne on kuitenkin laajoja maailmoja hahmoineen ja tarinoineen. Niin siellä on myös erityyppisiä laajennusmahdollisuuksia, niin kuin me nyt Kondorista laajentaa kontrollimaailmaa. Niin, niin kyllä me nähdään, että transsaissien kasvattaminen systemaattisesti paljon isommiksi menestystarinoiksi on, on yksi keskeinen asia, mitä tässä myös rakennetaan. Ja tietenkin se sit tapahtuu näiden peliprojektien kautta ja nyt se on niinku ihan keskiössä. LNV 2.0, sen myynti, mutta sitten erityisesti Max Payne, Condor ja Control 2, Että hyvä tilanne tietysti on, että me ollaan kyllä firmalla nyt vahvempi kuin koskaan ennen varmistaa, että niiden hyvä kehitys myös tänään voi jatkuu. Joo, tuossa webcastissä vähän kävittiin ja läpi tällä strategiapäivitys tällä hetkellä menossa, ja siitä kuulosti jos, jossain vaiheessa tarkemmin, mutta vähän jo maistiaisiin, jos lyhyen yhteenvedon vielä saisi tuntua, että aika paljon Hän se rakentunut sen varaan, että projektimalli on nyt, voisi sanoa, että ylös ja hyvä, hyvässä kunnossa nyt kehittää useampaa hanketta samaan aikaan ja nyt teillä on kaksi, kaksi merkittävää pelibrändiä omissa käsissä mitä mitä lähtee kehittämään ja jalostamaan sitten. Joo, ja se, se on just näin. Sulleen. Se on just näin, että meillä on nyt että on ollut niin tavallaan isoja kehityksiä ja muutoksiakin, mitä on käynyt tässä kuuden kuukauden aikana. Että ensimmäinen niin vuosikausi kehitetty peli Alan Wake, meidän brändi. Jos, jos se olisi huonolaatuisen luotsannut tai, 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 ei olisi saanut tuulta alle, niin kyllä tässä nyt varmaan sit mietittäisi, että mitä sen kanssa tehdään. No, onneksi kävi se, mihin tähdättiin ja, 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 ja sitä rakennettiin ja se, se peli sai tosi hyvän vastaanotoa ja selkeästi myy, niin se establisoi meille toisen brändin, joka on merkittävä asia samaan aikaan se, että Vän karvi päätettiin, että ei jatketa. Se ehdottomasti toi meille fokusta, vaikkei missään nimessä niinku helppo päätös ollut. Sitten katsotaan se, että saadaan kontrollioikeudet takaisin omiin käsiimme. nyt on se tilanne, että me voidaan seuraavia arvoketjuaskeleita tässä, tässä katsoa uudestaan. Niin kun isoja asioita tapahtuneet. Me ollaan nyt niitä vasten sitten strategiaa päivittämässä. Mutta ne on loppujen lopuksi ne, mitä siinä pyritään tekemään, niin mä sanoisin, että aika loogisia jatkumoita sillä tiellä, missä ollaan vuodesta 2016 oltu, että omia brändejä, pidempikestoisia pelejä, isompia menestyksiä, saada monta projektia, että ne pystyy etenemään hyvin eteenpäin ja vahvistaa asemaa arvoketjussa, niin Kyllä, me niin kuin sanottiin siinä, niin, niin tällä hetkellä ei ole vielä lukkoon lyöty strategiaa, mutta tietyt sellaiset periaatteet meidän pitkää aikavälin se on kyllä hyvin selkeä. Me tullaan kattoo, että meillä on aikaisempaa vielä asteen verran enemmän fokusta. Se, että me ollaan jo sitä rakennettu, mutta viedään eteenpäin, miten me rakennetaan, hyödynnetään ja hyödytään niissä synergioista meidän pelien välillä. Meillä ehdottomasti on se, että Meillä on kaikki keinot tehdä jokaisesta meidän pelistä menestyviä ja se, että siinä niin kuin ehdottomasti otetaan niitä steppejä, että me askel askeleelta saadaan rakennettua niitä pelejä niin, että ne on edelleen uniikkeja meidän ydinosaamisten varaan, mutta myös tekee niitä päätöksiä, joilla me sitten askel askeleelta pystytään laajentamaan yleisöä ja saamaan pelit myymään enemmän, joka liittyy sekä siihen pelin tekoprosessiin, markkinointiin, kumppanuuksiin, mitä me rakennetaan. Ja sitten on tämä meidän franchise-ajattelu ehdottomasti, että step by step. Me sanottiin se, että meillä sellainen sisäinen slogan täällä on, että miten me tehdään näistä meidän estabilisoiduista franchiseista superfranchiseja. Ja, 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 ja nyt meillä on oikeastaan kumpikin näistä tietyllä tavalla vasta tässä vaiheessa rakentuu yhteen peliin. Ja se on ensimmäinen steppi, mutta se on ollut sikäli kontrolliskin aika onnistunut steppi, että se oli kannattava ja sadan miljoonan viikevaihtoa jo ylittänyt peli kokonaisuutena, niin se on hyvä askel, mutta tällä toimialalla on valtavasti brändejä, jotka tekee niitä niin kuin miljardiluokassa. Ei meidän nyt tarvitse niin siihen asti tällä hetkellä pyrkiä menemään, mutta kyllä me nähdään, että kun me askel askeleet mennään, että otetaan aina tällaiset triplaa pelin se niin kuin vahvi ikkuna kolme vuotta, niin kyllä meidän pitäisi askel askeleet päästä, että mennään sadasta miljoonasta kahteen 300 miljoonaa, miljoonaan, neljään miljoonaa miljoonaan siitä eteenpäin kun nämä on kuitenkin pitkiä hankkeita kolme, neljä vuotta kerrallaan, niin kyllä, kyllä, kyllä tämä on ihan sellainen selkeästi meitä ohjaava asia ja nähdään, että meillä, meillä, on täsmälleen samat mahdollisuudet meidän franchiseen kanssa, mitä tuolla moni muukin firma on onnistunut tekemään. Joo, tuo on mielenkiintoisia ajatuksia. No, noihin, noihin, kasvulukuihin sitten joskus päästään, ne on sitten nähdään varmaan 2030-luvulla sitten, onko silloin Control nelonen ja alan veik vitonen, vitonen tuota että missä mennään. Mutta no, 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 no laske, askel mennään mm. ja tavallaan siellä pitkä aika, kuluessa nyt sitten nähdään ne niinku potentiaalisesti toivottavasti niinku ihan, ihan toinen koko luokka, mutta toisaalta sulla on nyt siinä hyvässä tilanteessa, että kyllä tässä nyt aletaan ihan niin kuin vuosi vuodelta näkee sitä kasvupolkua. Kyllä. Kiitos Tero kovasti haastattelusta ja jäädään mielenkiinnolla seurailemaan, että milloin saadaan teiltä uutisia sitten näiden Julkaissusopimusneuvost suhteen. Kiitos.